Moikka! Tervetuloa uuden videon pariin. Tänään me tehdään äidin kanssa tällainen slime-video, missä testaan tehdä slimin ekaa kertaa, joten aloitetaan vaan. Ja eka me tarvitaan tätä piilokkeemaskia. Me laitetaan sitä tänne niin paljon kuin me halutaan sitä slimea. Mä nyt teen ton verran. Ja sitten tätä sekoitetaan, että nyt tulee vähän kuplia. Näin, nyt mulla on kuplia. Sitten voi laittaa tätä vauvaöljyä, jos haluaa. Okei. Anna mullekin. Noin. Se tekee siitä sen pehmeän. Ja tää muuttaa tää vähän hassuksi aluksi, mut sit kun tätä sekoittaa, niin sit. Sitten me laitetaan tätä partavahtoa. Ja sitten voi laittaa väriä, jos haluaa, mutta mä en aio laittaa väriä, koska mulla ei oo väriä. Tai no, on mulla väri, mutta en tiedä missä. Noin. Ja sitten me laitetaan tällaisia koristeita, että nyt nää, mutta täällä on tällaisia koristeita. Ja itse asiassa mä voisin laittaa tähän. Mä laitan vihreätä, ei kun sinistä. Ja tästäkään. Huono väri. Mä laitan. Musta tuntuu, että mä jotenkin yritän ottaa tästä tätä, koska... Tai jos mä saan, koska... Tai nyt jotenkin vaan... Tää väri on... Mä otin tällaista liilaa väriä ja sulla on vähän tällaista kultaista itse asiassa, eikö? Mä laitan tätä liilaa. Tänne pikkasen, koska mä en halua tästä niin liilaa. Sitten mä sekoitan. Sitä on kallista. Ei. Se pitää aktivoida, mutta jos haluat laittaa lisäkoristeita, niin laita vaan. Mä aion laittaa lisäkoristeita. Ja siis ton tän piilokkeelmaskin pitää sisältää sitä polyvinylalkoholia ja sitten sen piilaisinesteen kohta, niin sitä natriumboraattia. Musta on kivan väristä. Tällaista vaaleista. Onks tää hieno? Joo, se on tällainen kultainen. Sitten mä ajattelin laittaa tällaisia puanpalloja, niinku liilaa ja pinkkiä. Oho. Mä laitan vähän keltaisia. Mä en laita niin paljon, koska jos laittaa liikaa, niin sitten niistä. Niinku silleen. Nyt pinkkeen. Voisi jotenkin tulla noin. Noin. Sitten mä sekoitan. Sitten aktivoidaan. Paitsi että mä laitan vielä vähän koristeita eikä. Laitan nää kaikki tällaiset hopeat pienet pallot. Se vähän tuli tonne suuntaan. Anteeksi. Tämmöstä liikaa ilmi. Joo. Ja elikkä sitten mä laitan tätä piiloisinestettä ja tätä saa Prismasta. Ja tää pitäisi saada tästä natriumboraattia. Paljonko laittaa? Tossa. Ja niin paljon kun sä uskot, että se alkaa aktivoitua. Ja jos ei sillä ihan sillä piiloisinesteellä aktivoituu se heti, niin sit voi lisätä lisää tätä partavahtoa. Sulla alkaa jo aktivoitua heti. Mulla ei. Outoa kun sulla alkaa noin nopea jotenkin aktivoitua. Mulla ei tätä. Olisiko tää valmis? Ei vielä. No sä saat käyttää, niin se on valmis, koska... Tää mun slime on nyt aktivoitunut. Ja... Joo, tää ei oo kyllä jotenkin nyt yhtään pehmeä. Toi äidin on vielä... Mitäs siihen pitää vielä laittaa? Partavahtoa, jos sun Okei, teistä. laittaa vielä vähän. No ei enempää. Noniin. Voit sit näyttää sen katsojille. Joo. Siis siitä tuli tällainen. Ja tää on aika fluffy. Ja tää on oikeesti aika kivan värinen. Ja tää on tosi kiva lämmin. Ja joo,
Tää on tosi kiva, nämä molemmat on tosi kivoja. Mä tykkään vähän enemmän tästä kultaisesta kyllä. Mikä ongelma sulla on? Mutta jo toivottavasti pidit videosta, mutta laittaa peukkua. Ja siinä alhaalla on se tilausnappi, niin paina sitä. Ja ehkä me tehdään näiden kanssa vielä videoita. Ja Kiitos, hei kiitos. Hei.